Onhan se aika. Kakkonen. Tuolla on treittari. Tuolla on treittari. Tuolla on treittari. Tuolla on ihan tuon kukkulan takia. Tää suojaakin. Vaunulla ei ole näkyvyyttä etelää oikeastaan ollenkaan. Tästä me nähdään tonne Southeastissa olevan. Mulla on aika hyvin. Ilmeisesti siellä on ykkösellä jotain kontaktia. Joo, en oo kuullut radiossa itse mitä. Hei! Onpa tämä. Taisit vastata tähän. Sillä on saatana hienon näköistä. Vielä kun lentä sirpaleita tänne päin, tai irto moskaa maasta. Tiedätkö, ne voi helikopterit mennä nyt sitten, että... Meijän... Vaan kohta tuli, kato Romeo 1 tulee, kato. Siellä on Sergei valmiina. Tingeri ja Sergei ootuissa mäntäkään. Sergei poika ottaamassa. Tossa Mike Kolmosella oli tota puhetta, että sinne oli suuntaamassa se ilmatorjuntaosasto sinne. Et mä toivon, että Heikkinen ja ilmaosasto on tajunnut, että siinä on ilmatorjuntaase. Älä miska tähyilee omiin. Kun ne nähtiin, kato kävelevän tässä pohjoisen puolella sitä tietä, mikä on pohjoisessa. Nähtiin sieltä tuleva alas sitä mäkeä. Mua eniten ketuttaa se vaan, että meidän kopteri ammuttiin silleen niinku, että ihan tyhjästä, että ei tullut sitä lokkia hälytystä. Tää tuleekin kuuluu toimia niin. Joo, se pitäis kyllä tulla. Ne on puukulle tulis siin pois vai onko, eikö oo? Jos ei, sulla on tutkahakuinen järjestelmä, niin sit, jos se on vaan se RVR, niin sitten se pitäis tulla. Lämpö. Mä ainakin testasin, että se tuli. Nyt näki Alfa 1 Sergei vissiin. Miksi tuo nousee noin korkeille tuolla mäen päällä? Älä. Joo, nää kyllä aikaisemmin tuhoutuu nää molemmat helikopterit. Kerro! Niin! No niin. Saatana ohjuksenkin pistää. Joo, päin joo. Molemmat. Joo, menikö sinne Rome 1? Rome 1. Rome 1 vielä on elossa. Heillä. Ei luoja. Perkele. Rome ampu mäkkikä, eikä tää toistu. Rome. Justiinsa näin, kun alkoi tulla sieltä. Mitä tää nyt? Kostoretkellä. No niin, no sit... Mä ohjuksia yleillä. Ajaudun koko aika tuolla kuskilta tai pilotilta kysymään, että mitä, mikä on niinku meno. Mistä se raketti, siis kuinka läheltä se meidän ohjus meni? Joo, mä ehdin ampua sen yhden, mä en nähnyt, kun me tammuttiin alas, kun kuoli sen kokpitti. Se olisi osunut, jos se ei ole Sergei. Aha, taitaa Romeo 1. Perkele. Mihin se pipahti? Kuinka läheltä se meni? Ai tohon, perkele. Voi musta on Puranin ampua Stingerissä. Ai ei. Ei lyhyeks Puranin Stingeri. Tos mis on pitänyt nähdä? Näkee Puranin. Tää ampuu, se täytyy. Eipä hei! Noniin, ei näkö taas mennä. Noniin! Ihan suoraan osuun saatan. Noniin, sama... Toi Stingeri on aika pitkin tähän hommas. Vai se kenen aivan samalla lailla. Ton, Fiat. Se tulee hinnan tatsien kuvan. Foxin kanssa, että Mouse, jos saa nyt ohjattu sen alas maahan, niin voi vielä korjata sen. No, rekka on aika vitu. Menee liian lujaa. Sillä on auto soveri. Ei, mutta tulee. Kyllä se tulee ihan helposti alas. Kauniisti tulee. No niin, saa korjattu sen. Meillä ei korjausvehkeet on se kevyt. No niillä on niitä onneksi yks Raimo ja toi tuolla, niin ne voi käydä sen tuomassa sieltä. Joo, ei sitä uskoa semmoista perseellä täällä alueella. Ykkönen, mutta joku asti. Ykkönen. Kuka sä oot? Astma kohtaa. Pitää sitten lähteä suoraan suuntaan sinne vaihe ykkölle. Ei tarvi mennä OM-merkille asti. Selvä. Joo. Kolmonen tähän seis. Tähän kivijäinen taakka vaan. Munat turpeeseen! Toista. Hähä, muna. Pitäisikö meidän mallintaa armaa joku astma-modi? Se on Max 7. En osaa sanoa. Astma-modi. Entäs punaviher värisokee sille taistelijalle? Saisi rooli pelata, kato.
Oi voi. Kymppi, kolmonen. Kolmonen jää tähän, niin OM-merkin Northwest puolella. Mä kuljetan sit suoraan Mike 8:lle ja sitten vaan ykköselle. Ei katsele kenelläkään 7-6 kostaa. Täällä sit onhanko se näytellä mun Astamodin ääninäytellä. Valtsi, sullahan ei oo 7-6. Saako kolmonen? Toista. Miten mä en näe? Te voitte mennä sen ykkösen perään. Se lähti jo liikkeelle sinne vaihdukselle suoraan siitä teidän asetusta. Kolmonen. Jalat ei toimi noin. Kymppi kakkonen. Kymppi. Sanoppa sitten, kun staminat on täynnä, kuka siellä ikinä olikaan, niin... Ohitti uumia lähtiin. Nyt on astma taas. Joo, pikkuhiljaa. Kymppi. Näköjään ahvenomaan materiaalia. Jätkät, hei, Honkanen meni rikki taas. Mikko ne on säädetty? Ykkönen. Oletko valmiita liikkumaan? Ei, hei. Ykkönen. Joo. Joo, eikö me olla valmiita? Easy. Astma piippua vedet. Kakkonen. Täällä olisi jossaks kävellä eteenpäin, kun täällä on rumu. En mä tii. Mä oon painan tuplaveita pohjoiseen, eikö se oo eteenpäin? Joo, mut tiesiks sä, että jos ihminen ei tiedäks sä niinku nähä ettei se on pyörimään ympyrä. Kyllä. Mut tää ei ookaan Irla, vaan tää on peli. Kato, tässä ei vaikuta gravitaatioefekti eikä koriolisefekti. Ja sulla on kompassi. Tähän seis pojat. Antakaa ne järjettä se meinaa tohon torniin laittaa. Kato kun noi Bravo jätkät kuolee, kun toi palkki lähtee pois. No niin, ja räjähtää. Noita asiat ei oo kuullu siitä. Voisin meille laittaa räjähteitä sinne tornille. Seuraava tukot tulee laittaa räjähteitä. Ei viittu, kohta kuolee. No menkää sinne. Ja salee muuten kuolee. Ei niin ollut mun äkkiä karkkua. Huomasko, että ai että. Räjähteitä. Ei tässä sinne vielä ollut sulla itse. On siellä varmaan kommunikaatio sen verran hyvin toimii nähtävästikin. Mä tuossa ja Bravo niin. Tämä kommunikaatio toimii hyvin, tietää missä toinen joukkueessa on. Tehtävä. Alfa 15 sanoi, Alfa 10 on kadehtanut kai itse. Kuolivat. Oho! Me kuolivat. Ei mennyt kuin kaikki. Alarinteessä. Kuoltiinko me sinne alarinteeseen? Miten kuolivat? Kaikki kuolitte. Kaikki. Ai ai. Tää on vielä elossa, sitten se vaan varmaan pääsee. Siis siinä on 50 metrin blast radius, joka tappaa. No mutta alarinteeseen vielä, sehän no, pitäis suojata. Tää on arma. Sen takia kyllä tehtävä on arma, niin sinne räjähteiltä suojaa. Vai tähän puran tehtävä poikki. Punainen. Joo. Ota se täältä ton pick-up ja meette Mike 2:lle. Joo. Kattomaan, mitä siellä sulun nelosella tapahtuu. Punainen perässä Mars. Jos meillä oli tarkoitus mennä kai. Saanko mä ottaa minkä vaan pikuupin vissiin? No täällä näin. Tästä vettiin. Näkyy tossa. Se on tosiaan siviilien pikaupi. Joo. Ja pakoauto saatana. Mutta koska... Kymppineli. Koska God provides... Hyvää huolta. Saadaan ottaa tämä tästä. Tää on naarmuttaka. Hyvä, hyvä. Tää on naarmuttaka. Tää ei tahtoa, että tuota. Me ei enää varmaan nähdä. Hei. Joo, moikka. Mikä homma? Allah Jolkon kanssa. Kaikki on sisällä, jes. Katsotaas mistä täältä pääsee. Kakkonen lähetti Mike 2:lle siis... kolme miestä pikapilla. Nyt pitää ajaa sitten. Niin tiiä, että mä no en nyt tiedä, käy monta riskejä. Aziz, Aziz. Apoor. Kymppi, käy tukee vähän teknikoilla sen matkaksen. Se on aina tuo immersion rikkuma, mitä vittu. Hei, onko ne siinä, jos tulla tekniikaalikin tän pieleen? Au! Hyvä, onko ne? Joo, paikat kaapa ittynä. Kymppi kakkonen. Hokseri. Mitä? Mun on pakko tunnustaa nyt semmonen, että tämä auto meni vähän epäkuntoon, vaikka pitäny. Voi vittu mie nähdä. Voi vittu teidän kans. No se oli joku arman puska. Niin vittu, tehdään niin, ettei tunkeudu takas sieltä. Meni niin huono. Se joku teknikaali kuitenkin tulee siihen, niin ihan sama, että te sinne menet kuolemaan. Kaikki ottaa, sun on pistraja. Joo. Punainen tähän oranssiin, päästään lähtemään. Kymppi tiedä, että kyllä kukaan on se Nordi.
Pingstissäkin on vihollista. Aika paljon. Nyt mä suunnittelen ensin mihin me mennään. Voi mennään niin lähelle kun pystytään ja sitten äkkiä vaan mennään. Mihin te menette, niin me tullaan vähän samaan alueeseen. No mä menen sinä ajan niin pitkälle kun mä turvallisesti pääsen, koska Zulu 2 on vitumonen matka mennä mihinkään, että Zulu 3 on semmonen järkevä. Eli ajaa ensin siihen Zulu 2, ei sitä tiedä mikä siellä on tilanne. No joo, Zulu 2 ja sitten jos haluaa niin tietä pitkin pääsee kyllä, mutta... Ei, no, se voisi olla ihan kätevä. Mä lähden liikkeelle. Iisissä mäen päällä. Onks se amerikkalaista vai? Kappas se kertoo sitten ilman. Toi. Punainen on taas kylä. Punainen lähti liikkeelle, just mä... Mihin mä suun? Ihan sama mihin vasta, vaan oli johonkin kylän talo vieneen. Nyt et sinne kylään pääsee siis tulee. Vanhasta kylästä suuntaa 120, niin siellä on vuoren päällä. Mä koitan. Olisikohan toi amerikkalaiset porukka? Sen verran koittavat olla piilossa. Saatanan bonuksetkin vielä. Täytyy vaihtaa tuota... Joku ampui singulaisen. Täytyy vaihtaa vakuutusyhtiöön. Saa tehdä sitä vakuutuspetoksia. Mä menen sinne kylään asti. Kopteri muuten kattoo. Mennään aika ikäänsä. Kyllä se on lähtää mennä toiseen kylään. Se on kuitenkin se turha, mutta täällä on. Siis heti vaan tähän tota... Ui saakeli! Mä en vittu ammu meitä tuolta. Vittu vaihti liikkeitä! Ei se meihin osuus saata. Eiks mä ees oikein sen paikka? Kyllä kappaleen North-Eastistä, Eastistä ja South-Eastistä. Onks se tämä paikka? Mä yritän saa tuskaa asemia, mä pommitan niitä RPG:llä täältä. Kattokaa mun karttaa, koittakaa selvittää missä me ollaan. Siellä on kyllä ihan. Mentiinkö me ohitte siitä? Vittu kyllä, mä en päällä. Ei vittu. Nyt tulee. Ei saatana! Afka. Pitäis Black Hole Downi tyyppi. Ei vittu kyllä se ampu tarkasti. Ampuis sieltä. Olen Sakkari huutaa, että ne... Menkää sinne sen tuntemattoman vuoksi, että ne ei voi ampua sinne granaatteen sisältä. Mä tykkään tästä altsi-videosta. Fast rupeaa sisään, nyt no tulee niin. materiaali. Vaan sai pisti sen pohjaan. Ai! Kolme ukkoa. Mitä tapahtuu? Toi aika eeppinen rappeloite. Oselotti. Kommentteja tilanteen. Kui vitun bansai, saatana. Oli taas siellä. Vittu kunnon Spec Ops tiimi taas valmis. No kukaan ei osannut vittu käyttää säästöä meni. Pitäisikö pitää koulutus aiheesta? Siis toi oli aika vitu tyylikäs idea, että jätkät tulee fast dropilla, tulee yks AK ja jätkät paskoo alle. Taltsi lähti sitä mutta vähän nopeasti. Taltsi kuoli. No niin, tuntemata kuoli. Bluebori hävis. Ei kaikki hävis. Olemme kaikki ovat hävinneet. No, se on tärkeää, että Bluebori hävisi. Kuka se granaatti heitti? Joo, kuka se heitti? Tää on tärkeää. Jokeri. No niin. Se kuolisi? Vittu. Sinne uusien koulutukseen. Ai! Se onko vitu pannusuola on kuollut? No on. Rikka voitais vielä nostaa, mutta kukaan ei hoksaa mennä nostaa. Ei, kun se nousi itse. Meni kirppu meidän käynnissä. Ei tuo, mutta... Ei, Verde voittaa tätä taistelua vielä. Jätä johonkin tähän vaan. Tai noin... Otetaan tästä tätä nurmikkoa pois, niin jo. Jee. Ruohonleikkuu hommaks menee. Mä pistän tähän näin. Mä leikkaan tuosta ja laitan siihen. Tämähän oli ihan hyvä idea, että laitan ne maahan. Se on hyvä silleen, että te leikkaatte ruohoa, mutta animaatio... Siinä on hummeri, Eesa vittu! Älä nyt saatana! Hummeri! Paatsi hummeri, sä ootte siellä vittu lähellä! Saa! Ykkösellä kohdassa hummeri. Tää lisää ihan vittu sen! Tulee ihan hurjalla läpi! Ykkösen tykää, reikkuu. Tulee
läpikä. Kakkonen irti. Ja ykkönen irti. Kakkonen irti, Julia. Irti on päästä. Tuossa on pystytte, mutta ette puolet. Tulevat läpi alueelta ohutmetsä kivinne. Suoraan taas entään. Kyllä tai on kakkonen pitäisi olla irti. Ja ykkönen ottaa vaan irti ihan vitusti ja yksi vetäytyy Julian ykkönen. Ei. Huomio. Yes. Mä kevennen kypärin. Ykkönen liikkeelle lähtö valmiina. Kuka sun sanoo? Mä Suomen kesää. Joo, sininen katto rakennusta. Tänne on kyllä vissiin, mutta... Eli X-ray 9, 100 metriä etelää vihollinen otti irti. Tämä on tyhjä. Kuva on tyhjä. Nyt saatana Cortez kuolee! Tule nyt! Meikä mene tähän puun alle ampumaan. Niin saa! Sepä oli jännä. Mikä siinä oli? Pommi vai? Voi perkele. No niin, se oli tuossa viereisen talon kulmalla, kun kattoo räjäysjälkeen. Ei, siinä oli kaksi pommia.